Hei, olen Pentti von Schnitzelwagen ja olen rikas. Päivääkään en ole harmitellut, että elämäni valinnat ovat tuoneet minut tähän pisteeseen. Tänään puhutaan aiheesta, joka voi kirjaimellisesti säästää sinulle tuhansia euroja. Asuntosijoittaminen on yksi parhaista tavoista rakentaa varallisuutta pitkällä aikavälillä, mutta näen jatkuvasti ihmisten tekevän samoja kalliita virheitä yhä uudelleen. Tässä videossa käyn läpi 5 yleisintä ja kalleinta virhettä sekä kerron tarkalleen, miten ne voi välttää. Jos olet koskaan miettinyt asuntosijoittamista tai olet jo aloittanut, tämä video voi säästää sinulle todella paljon rahaa ja harmia. Joten pysy mukana loppuun asti. Virhe 1. Väärä sijainti. Ensimmäinen ja ehkä yleisin virhe on väärän sijainnin valitseminen. Kuulet varmasti usein sanottavan, että kiinteistöalalla 3 tärkeintä asiaa on sijainti, sijainti ja sijainti. Olen nähnyt sijoittajia, jotka ostavat asunnon pelkästään siksi, että se on halpa. He ajattelevat, vau, tämä maksaa vain 20 000 euroa. Mutta miksi se on niin halpa? Yleensä siksi, että alueella ei ole kysyntää, väestö vähenee tai työpaikkoja ei ole lähellä. Ratkaisu. Tutki aina alueen väestökehitys, työllisyystilanne ja vuokrakysyntä. Parempi maksaa enemmän hyvästä sijainnista. Virhe 2. Liian korkea velkaantumisaste. Toinen iso virhe on liian korkea velkaantumisaste. Monet ajattelevat, otan mahdollisimman suuren lainan vipuvaikutuksen takia. Tämä voi toimia nousevilla markkinoilla, mutta mitä tapahtuu, kun korot nousevat tai vuokralainen lähtee? Yhtäkkiä kassavirta kääntyy negatiiviseksi. Ratkaisu. Pidä velkaantumisaste alle 70% ja varmista, että kassavirta pysyy positiivisena myös korkeammilla koroilla. Aina kassavirta positiivinen ei ole mahdollista, mutta jos kohde on tietoisesti kassavirta negatiivinen, täytyy ymmärtää todella tarkasti omaa maksukykyä pahan paikan tullen. Virhe 3. Huono kassavirta-analyysi. 3. virhe on kassavirta-analyysin tekeminen väärin tai sen tekemättä jättäminen kokonaan. Monet laskevat vain vuokratulon ja lainan koron, mutta unohtavat kaikki muut kulut. Esimerkki. Asunto maksaa 150 000 euroa, vuokra on 800 euroa kuussa ja lainan korko 400 euroa. Loistavaa, 400 euroa kuussa voittoa. Mutta sitten tulevat yhtiövastike, kiinteistövero, vakuutukset, korjaukset ja huollot, tyhjät kuukaudet kun ei tule vuokranmaksua, yhtäkkiä 400 euron voitto voikin olla tappiollista. Ratkaisu. Laske kaikki kulut mukaan. Laskin on asuntosijoittajan paras kaveri. Arvio menot mieluummin hiukan yläkanttiin kuin liian alas. Virhe 4. Kiinteistön kunnon aliarviointi. 4. kallis virhe on kiinteistön kunnon aliarviointi. Näet kauniin asunnon, jossa on juuri maalattu seinät ja uusi lattia. Ajattelet, tämä on kunnossa. Mutta mitä tapahtuu putkille, sähköille, ikkunoille? Olen nähnyt sijoittajia, jotka ostivat asunnon 100 000 eurolla ja joutuivat laittamaan 30 000 eurolla remonttiin ensimmäisen vuoden aikana. Ratkaisu. Tee aina kuntotarkastus tai pyydä ammattilaista mukaan katsomaan. Varaa aina 10–20% kauppahinnasta remontteihin, vaikka asunto näyttäisi hyvältä. Tutki kaikki saatavilla olevat paperit tarkasti, soita isännöitsijälle tai taloyhtiön hallituksen puheenjohtajalle. Virhe 5. Markkinatilanteen huomiotta jättäminen. 5. ja viimeinen virhe on markkinatilanteen täydellinen huomiotta jättäminen. Monet ajattelevat, asuntojen hinnat nousevat aina pitkällä aikavälillä. Tämä on osittain totta, mutta ajoitus vaikuttaa paljon. Jos ostat markkinoiden huipulla ja joudut myymään laman aikana, voit menettää kymmeniä tuhansia euroja. Esimerkiksi vuonna 2007 ostettu asunto Helsingissä maksoi ehkä 300 000 euroa. Vuonna 2009 sama asunto oli arvoltaan 250 000 euroa. Jos jouduit myymään, menetit 50 000 euroa plus kaikki kulut. Ratkaisu. Seuraa markkinoita, korkojen kehitystä ja talouden tilannetta. Älä koskaan sijoita kaikkea kerralla, hajautus ajallisesti on tärkeää. Katsotaan vielä nopea yhteenveto näistä 5 virheestä.
Ensimmäinen väärä sijainti, tutki aina alue huolellisesti. 2. Liian korkea velkaantumisaste, pidä alle 70%. 3. Huono kassavirta-analyysi, laske kaikki kulut mukaan. 4. Kiinteistön kunnon aliarviointi, tee kuntotarkastus. 5. Markkinatilanteen huomiotta jättäminen seuraa taloutta. Jos vältät nämä 5 virhettä, olet jo paljon edellä useimpia aloittelevia asuntosijoittajia. Kerro kommenteissa, mikä näistä virheistä oli sinulle uusi tieto. Ja jos tämä video auttoi sinua, muista tilata kanava ja painaa tykkää-nappia, nähdään taas.